Hyvää iltapäivää, arvoisa YouTube! Nyt jälleen kerran me olemme keittiössä, mutta me teemme unboxingin, koska on kuuma ja on jano, niin meidän tarvitsee saada mehua. Ja sitähän saa tällaisella mehupuristimella, juicerilla. Tämä on Lidlin tuote, Silver Crasti. En tiedä kuinka laadukas on, mutta tämän pitäisi toimia sähköllä. Joten mehun tekemisestä tällaisista appelsiinista esimerkiksi, niin pitäisi tulla helppoa ja nopeaa. Joo, tämmönen laite tää tosiaan on. Tää on astianpesukoneen kestävä, ainakin niin kuin irroteltavilta osiltaan. Niin siinä mielessä tää oli ihan kiinnostava ostos. Tää maksoo jotain 13 euroa. Jos mä ihan väärin muistan. Jälleen kerran Forsan Lidlistä tietenkin ostettu, kun se tässä on. Pistetään tää paketti auki. Tossa on tommonen teippi. Siili! Noin. Sehän aukee näpsäkästi. Siellä on ohjekirja. Hamahtaa heti esiin. Sitruspuristin nimellähän tämä onkin. Sitruspuristin, sitä ei pidä unohtaa. Tämä mikään mehupuristin ole. Tai hedelmäpuristin tai mikään muukaan sellainen, vaan sitruspuristin. Jaha, se pitää ilmeisesti ottaa täältä. Näin. Sieltähän se tulee, siinä on jo, siellä ei muuta oo. Oho. Tässä on aika pitkä johto. Olisikohan se pari metriä. Pari kolme metriä tai metri, no. Niin, no. Kyllä se varmaan on semmoisen pari metriä pitkä. Vai se tuossa ohjekirjassa lukisi, ellei jopa paketissa, mutta ei me tätä unboxingia, niin on unboxingia, boxingia tehdä ihan niin tosissaan. Tässä on joku tämmönen, se oli tässä päällä. Onks tää nyt se, mihin sit se laitetaan se, niinku, ja sit se, joo, tää on niinku se, millä sitä painetaan. Ja tämän pitäisi käydä niinku silleen, että kun se painaa, niin se käynnistyy, ja sitten kun sen painamisen ottaa pois päältä, niin, tai niin kun ei paina enää, niin se sammuu, että siinä on semmoinen automatiikka. Semmonen, selvä. Sitten on tämä. Ja tästä tää, täällä on kone. Se vaatii aika paljon niin kuin koneelta kyllä tilaa, tai koneelle on annettu paljon tilaa. No, se on siellä. Joo, siinä on tommonen. Tää on joku pelti, mistä se tippuu sitten se mehu. Ja se kerääntyy tähän näin. Tähän ilmeisesti jää sitten myöskin se hedelmäliha. Hirveen iso toi ei oo toi reikä tossa, mistä se mehu tulee. Et se saattaa tukkeutua kyllä aika äkkiäkin, kun vai tuleeko se siitä se mehu? Mä en oikein tiedä, tää on vähän jännä, kun se pääsee myös sit tonne niinku, sit ei oo tuolta mitenkään niinku tukittu, että miten se sitten menee. En tiedä, mutta se saattaa tukkeutua kyllä kaikki, jos sitä tulee paljon. Tai itse asiassa tossahan toi on. Mä jo ihmettelin, okei, joo, ei se hedelmäliha jää tähän näin. Joo. Et ei se tonne mene, niin se on aina hyvä. Se on aina hyvä siinä mielessä, että joo, no ei kai tässä muuta. Laitetaan toi nyt sitten takaisin kiinni. Niin joo, kato, se tulee tohon. Tohon noin, niin eihän se siitä se mehu tänne ylös, tai periaatteessa voisi päästä, mutta tuskin semmoista tilannetta tulee. Se naksahtaa ja se on aika, mä en tiedä, ei sen kai kuulu liikkua siitä sitten yhtään. Okei, sitten laittiin tuo. Tää on aika helppo. Aika helppo on joo. Okei, nää pitäisi varmaan huudella ja pestä ennen käyttöä, mutta ei meillä sellaisiin aikaa ole. Me laitetaan nyt tuo johto kiinni. Ylettyisiköhän tuo tonne seinään asti tässä? Vai pitäisi meidän vaihtaa paikkaa? Ei tää varmaan ihan niin pitkä. Tuskin on. Olisiko tää se pari metriä, puolitoista metriä ehkä, tai metri. Eihän tää oo ku. No eihän tää oo sit kuitenkaan joukuisen metriä. Näytti vähän pidemmältä tossa. Katsotaan ohjekirjaa vielä ihan aluksi. Tai aluksi kun niin tässä näin.
Johdanto. Johdanto. Tätä käyttöohjetta koskevia tietoja. Varoitukset. Noudata tämän varoituksen ohjeita. Kuoleman vaaran tai vakavien henkilövahinkojen välttämiseksi. No niin, no. Parempi ehkä liioitella kuin vähätellä. No ei siis mainita. Pitäis toi niinku pestä. Onko tässä käytetty jotain ihmeellisiä aineita? Käyttötoiminta, laitteen kokoaminen. Puhdista laite ennen ensimmäistä käyttökertaa. Puhdistus ja hoito kuvatulla tavalla. Missä me lähdetään semmonen? Sitrushedelmien puristaminen. No mitenköhän se tapahtuu? Ainakin sitä on, siitä on kirjoitettu ohjekirjaa. Pitkä rivi tekstiä tai rivejä. Puhdistus ja hoito. Huomio aineelliset vahingot, ohje, säilytysohje, kansi, puristin, kartio ja siivilä ja mehusäiliö voidaan puhdistaa myös astianpesukoneessa. Puhdista laitteen runko-osa ja virtajohto vain kevyesti kosetutella liinalla. Miksi? Kuivaa kaikki osat huolellisesti ennen kuin kokoat ne uudelleen. Koskaan puhdista moottoriosaa? Niin. No. Kai mä voin noin vetästä tässä näin nopeasti tuolla suihkun alla. En mä mitään pesuaineita rupea käyttämään. Täällä tiskaamaan on tultu. No niin, ja vaihdettiin sit puolta kuitenkin, koska johto-ongelma, vaikka minä nyt tähän tämmöisen jatko johonkin hain. Niin anyways, me pääsemme nyt sitten testaamaan tätä härveliä. Eli tässä on nyt toi laite, laitetaan se jatkojohtoon kiinni. Tää ilmeisesti pitäisi olla suoraan seinässä, se olisi aina parempi yleensäkin. No, laitetaan tuo härveli tuohon. Ja tuo, minä en huuhdellut tätä, ei kun huuhtelin, mutta minä en kuivannut näitä huolellisesti. Jotenkaan nyt me elämme pelottavissa vaiheissa. Mitä sitä laittaa päälle? Missä se aina on? Sehän on se, oho. Laitetaan johto päälle myöskin. Se jatkojohto päälle. No niin. Pitäisikö tää niinku... Joo, no niin. Selvä. Ja sitten, miten mä tykkään tehdä, niin mä teen tähän tällaisen viilon. Mä otan tästä tän etuosan tavallaan pois. No, olisi se voinut paremminkin varmaan vielä leikata. No, tulee paha enemmän. Ja sitten tämä laitetaan ilmeisesti tänne. Ja... Ai niin! Ehkä me halutaan tähän jonkun näköinen astia, mihin tuo mehu menee, eiks niin? Eihän me haluta sitä syliimme. No niin, nyt mä hain tähän mukinkin. Niin ei tapahdu sit mitään ihmeellisiä juttuja. Eli leikattu. Nyt se tungetaan tohon noin. Ja sit vaan painetaan. Kyllähän sieltä niinku... Kyllähän se on jotain tekevinään. Laitetaan noin niitäkin näin. Alkaa sieltä pikkuhiljaa jotain tulee. Nyt se mehu kerääntyy tänne. Vai onks tässä niinku... No, katsotaan. Se on tosiaan täällä nyt se mehu. Kerääntyykö se ensiksi tänne? Onko tossa joku niinku tippajuttu? Hei, niin taitaa olla. Onko se sit jo?
No onhan tuo vaikka kuinka paljon vielä vaihdetaan välillä puolta. Musta jotenkin tuntuu, että mä saan paljon paremmin tuolla. Oisahan tässä voinut olla vähän eri kokoisia kyllä noita tota... näitä päitä tai näitä... mitä se mehu sitten tehdään. Noin. Hän saa luvan olla valmis. Okei, se mehu on nyt niinku... se on tuolla. Onks täs sit, onks tää niinku... miten? Miten se mehu niinku tulee tuolta pois? Wow! Se painetaan alas, sit se tippuu. What do you know? En ois tiennyt. No selvä, ei se nyt hirveesti sit sitä... joo, no tehdään toinen. Tehdään toinen, joo. Ehkä tän takia se tulee sit likaseksi toi, kun ne laittaa tohon vierelle. Sit joo, tota... mä en nyt oikein tiedä, pitäisikö toi jättää auki, että se tulisi sieltä heti. Mitäköhän se tekee silloin? Roiskiikohan se kokeillaan? Ottiko se herkästi? Olisi hyvä, jos tässä voisi valita niinku tehoja, että olisi vähän nopeampi. Ja sitten se pitäisi lähteä toiseen suuntaan. Eikö se nyt? Ei. Tässä piti olla semmonen niinku... semmonen, että se tavallaan lähtee... eri suuntaan. No nyt kun se sit lukkas toimimasta. Näinkö kauan se toimi se meidän ihminen? No niin, nyt se lähtee eri suuntaan. Siinä on joku... ei, mikä? Kyllä sitä edelleen pitää itse painaa aika paljon, ettei se niinku sitä osaa tehdä vielä. Tai niinku se ei nouse tavallaan toi. Noin. Nyt tää hedelmäliha on tosi mukavasti tossa kanssa, mut kyllä sitä tän näihinkin jää. Et ei tää niinku mitenkään täynnä. Tää vois olla vähän niinku terävämpi kärkinen. Mihinkä sitä sanotaan toi. Eri kokoisia vois olla, mut tossa on tosiaan vaan yksi tuli mukana. En tiedä sit tulee niin vielä. Tai onks niitä myynnissä sit erikseenkin. Et tohan tavallaan saa. Sais niitä sitten eri kokoisia. Sitruksia. En tiedä sit kun mä laitan tohon noin niinku tota noin niin sitruunan esimerkiksi justi jonkun pienen tällaisen näin niin tota eihän toi mitään sille tee. Se pitäis niinku, ei se, tääkin on vähän huono, ei tää niinku mikään täydellinen ratkaisu oo. Kyllä tässä kädetkin menee likaseksi. Ja nyt se taas on sitten jotenkin ihmeellisesti, että se ei toimi. Mikäköhän juttu siinä on? Mm-hmm. Ei, se lähde taas.
Aha. Siis... Okei, niin siis nyt se toimii niinku noin päin. Mut jos mä niinku... Joo joo, eli mihin suuntaan mä ite käännän tätä näin, niin se menee sit vastakkaiseen suuntaan. Ja oppii käyttämään paremmin ja paremmin tätä laitetta. Tässä on monta leveliä tässä oppimisessakin. Tää on aina hauskempaa, kun ei lue noita ohjekirjoja kunnolla. Niin näistä härveleiden käytöstä tulee hauskempaa, kun niitä pääsee niinku oppimaan. Niinku itse. Noin, siellä nyt on täydellistä appelsiinimehua. Joo, ja tossa on täydellistä hedelmälihaa, mitä voi sitten lusikoida tai kaataa tonne sekaan. Kyllä me vielä yksi tohon saadaan. Mut ei tää ei kyllä niin tehokkaasti tosiaan tee tätä, kun mulla on tuolla toi käsikäyttönen, niin kyllä mä saan sillä tehtyä enemmän, koska näihin jää tosi paljon. Toi on liian paksu toi tötterä tossa, mikä nyt ikinä onkaan sitten. Virallisesti. Katsotaan se nyt, kun se on niin. Saadaan täyteen toi muki. Joo, ei ehkä tätä kannata käyttää ollenkaan tätä näin tässä, koska noin niin se jättää. Mä veikkaan, että mä saan tosta ekasta vielä. No siinä on nyt noin kuoriutut jo. Noin. Siinä nyt on. Tää tuli ehkä parhaiten, kun mä tein sen kädellä. Mut saatiin myös muki täyteen. Ja tää nyt sitten painetaan ylös. Niin nyt se ettei pitäisi enää tippu. What do you know? Herranjestas, tää on hieno juttu. Ja nyt sit nauttimaan. Ai että. Voi luoja. Kyllä tää voisi olla vähän kylmempää, mutta tästä lähtien pitää noin appelsiinit jääkaapissa. Niin tulee sitten kylmää mehua. Tää on niin hyvä, että tuntuu ihan rikolliselta juoda tää tälleen pelkästään. Ai herranjestas. On. Kiitos ja näkemiin näihin tipumaisiin ja appelsiinisiin tunnelmiin täältä tähän. Mistäs teille saatais?